Ei sata illalla. Kulma tullaan, niin se heti lähtee. Se on aika kaukana. Niinkö sillä, että sydäntä, oliko se ollut samalla? Ei vaan. Saa pahalla sitten yhdettä. Joo. Hirmu kaukana. Se on aika. Se esasivat kaikki paikalla ja siihen sumaan vaan. Niin, ja sitten seisovalta hankala tähän sumaan. Pitää olla jonkun vastaan. Kyllä tämä on se, että en ikinä No mikä on ilta? No se ei ole vielä ilta. Ilta on 11.30 jälkeen. No niin, että kello on silloin ehkä 21.2. Joo, kyllä se kävi samalla, kun se oli siellä Absolute. Pallo osuu.
Niin, ja tavallaan sille ei vielä liian hyvää ole. Sitten tavallaan vähän näyttää. Niin, sitä lopussa, kun oli kautta menneet hyvin, niin sitten kannattaa silleen, että sitä muuttuu mikään. Pitää olla tarkkana. Just näin, nimenomaan. Tässä on vähän niin kuin hyökkäys päässyt juhlumatta, että se on pakolle päälle. Ei,
Thank you.
Jatka Roos! Hyvä Milla, hieno juoksu! Pikkusen seisot. Metri. Hyvä Jonne! Jonne, hyvää. Painosta on raakasta. Hyvä Milla, siihen vaan ja Laura ottaa. Hyvä. No niin, hei. Anna Laura. Kannattaa katsoa siitä. Nyt kun Milla tällä lajalla, niin tuolla lajallakin on tilaa. Niin. Rausko ottaa! Oh,
toinen juoksee vaan sinne, toinen keskeltä varmistaa.